Oikein paljon tervetuloa takaisin Feed the Beastin pariin. Anteeksi, säädän mikkiäni. Älkää tästä ihmetelkö, että tämä on striimimaa, joten jatketaan siihen, mihin jäätiin. Sieltä tuli vähän valitusta, että miksi laitoin mikä tää on? Peacefulille, mutta eihän tässä ole tärkeintä se expansaanti, vaan tässähän on se craftaaminen tärkeintä oikeastaan. Joo, mutta mä sain teiltä ohjeita, että mitä kannattaa tehdä, tai mitä ne jutut oli, elikkä Pulveritzer. Tossa katsotaas ohjeet, joo. Joo. Machine frame. Joo, nää on suht helppoja. Mitäs täällä oli? Niin pitää lähteä mainailemaan lisää. Ja kuulemma, kun tekee näin, niin sitä saa pohjoinnia. Katsotaan. Alumiinikopperit. Noi voi jättää tonne. Noita mä saatan tarvita. Oho, taas noi mukkaa. Höm höm. Ruokaa on, vaikkei sitä kyllä tarvitse. Cob o' corn. Mitä helvettiä? Siitä saa kuulemma speedin, mutta ei tästä kyllä mitään tullut. En mä tiedä mitä sillä sitten tekee. Mutta me jatketaan täällä mainailua. Sehän on oikeastaan Feed the Beastissä näin alkuun. Helvetin tärkeetä. Otetaan nyt noin messiin. Voitetaan tehdä lisää sticks. Ja noin. No niin. Jatketaan mainaamista. Elikkä me tarvittais nyt kultaa, timanttia, redstonea. Me tarvittais vähän kaiken näköistä. Mutta oho, ei käytä tota ihan vielä. Tästä on tulossa sitten multiplayer-video aikanaan. Katsotaan nyt jahkemme. Hei, siinähän sitä kultaa onkin heti. Aikaa munkilla. Katsotaan nyt jahka saadaan servu hankittua. Meillä on kyllä, saadaan hosti. Ja kiitos vaan tarjouksista. Niitä itse asiassa ainakin yksi tuli jo. Servuhosti. Tarjous. Mutta meillä on kyllä ihan muut hostit hankittuna. Ja redstonea, kyllä. Olisi voinut katsoa, että onko siellä laavaa ollut. No, kyllä sitä on paljon tässä. Hyvä juttu. Olisi kiva, jos löytyisi vielä luolasta tästä. No ei löytynyt. Petetäs toi. Kuvalit otetaan talteen muuten. Moni teistä... Joku hetkinen. Moni teistä. Yksikään ei kyllä... Tai yksi kommentti tuli, että on pelannut jo fiittäpiestiä ite niin paljon, että alkaa kyllästyttää, mutta kun tätä on toivottu ja mä oon ite nyt innostunut tästä niin paljon, niin pelataan nyt. Sinnabar. Otetaan sinnabari talteen. Mikäs kerros? 12. Olisi itse asiassa... Hypätään tohon ja lähdetään tästä vetään tonne päin. Olisi kiva löytää sitä timanttiakin. Mä kuulin veden. Aivan, mullahan mä en näe. Tossahan on toi minimappi, niin tästä kun mennään suoraan, niin... Tossa kohtaa, ei vielä. Se on muuten yläpuolella. Joo. Perkele, mulla ei lapia. Miten mä tuolla leahtoilla teen? Joo, se on yläpuolella. Koitetaan nyt etsiä toi luolasto.
Kyllä musta tuntuu, että se on yläpuolella. En usko. Hyi! Kultaa, lisää kultaa. Tarvittais niissä pulverizeri vaan, niin saatais tästäkin tuplat. Tuplat kultaa. Hei, siinähän se luola onkin. Teräs kahtoo. Mitäs täältä löytyy? Liidiä. Mä en ole varma, että mikä sitä tarvii, mutta otetaan nyt. Silveriä. Tuossa on lisää liidiä, mutta ei sitä nyt jaksa ottaa. Tutkitaan vähän ympäristöä. Mä teen jossain vaiheessa jetpackin, niin pääsee helpommin. Liikkuun. Air infused stone. Mä en muista, että tarviko noita infused stoneja noihin... Hei, joo, näistä saa nikoliteja, joo. Tää oli tota... En nyt taas muista, että mihkä oli tarvittavaa, mutta joo, kuitenkin. Niin, näitä infused stoneja. Niitä tarvii vissiin enchanttaamiseen. Tossa on tungsteeni ja... Otetaan tungsteeni talteen. Heitetään tuo. Noin, sitä saa tuota nikoliteja. Joka on tarvittavaa. Taas muista kyllä, että mihkä, mutta johonkin sitä tarvitsee. Sitä on kyllä näemmä paljon. Sitä on nyt jo ylistää killin. Okei. Joo, jatketaan eteenpäin. Katsotaan, josko löytyisi jotain arvokasta. Ja sieltähän me löydettiinkin sappireeti, voi jumala. Hei, Tinore. Yes. Thank you. Minä otan nämä. Meillä... Jaha. Inventori täynnä. Siidejä en tarvi. Tää on tota mun mielestä ainoa niin kun fittabeastin huono puoli. Että tässä toi inventori täyttyy vähän liian nopeesti. Hinekuen siidi, mitä noista saa? En muista, tolla me ei tehdä mitään. Ironia. Inventori täyttyy vähän liian nopeasti ja sit sitä tulee heiluttua niin kuin tavaroiden kanssa, mitä ei tarvi, mutta kun sitä luulee, että sä saatat tarvii sitä johonkin vielä. Jop. Hei, tuon tuota kvartskrystallia. Käydään hakemassa ne. Hei, tossa on marbleakin. Sitäkin mä... Ui, ja rubyä. Onks toi rubyä? On se rubyä. Marbleja tarvitaan tuohon meidän taloon. Ja niin joo, mulla on inventori taas täällä. Gravelia itemitään. Siinä olikin kaikki. Otetaan tätä marbleja tästä nyt. Yli tarpeiden. Jaa, niin joo, tossa on tota vielä. Mulla on muutama stäkki noita muutenkin. Tapataan nyt tätä marbleja tosta reilusti. Aivan, toivottavasti te näette jotain. Nyt ainakin näette. Aa, silmiin sattuu. Ihan kirkasta. Katsotaan, otetaan vaikka stäkillinen ne marbleja tästä. Kauas mä oon nauhoitellut. 10 minuuttia, 9 minuuttia. Paljon sitä on? 52. Otetaan se stäkki. Sillä ei kyllä saada vielä taloa. Noin, se meni rikki. Otetaan toi sappireakse sitten. Sappirepikakse. Joo, sitä on nyt stäkki. Sitten napataan noin ironit vielä talteen. Saadaan siihen pulverizeriin sitten tota... Heti vähän täytettä monasiittia, sillä ei me ei tehdä mitään. Mä luulen, että se oli uraania, mutta ei. Noin, sit käydään hakemaan ne. Ne oli vissiin täällä. Ei ollutko täällä. Op, oi saatana. Ne oli tossa. Okei. Jätään sinne. Mitä mä en tarvi, mitä mä en tarvi. Rotten flessit voi painaa hevon helvettiin. Jaa niin joo, sieltä tulee kahta. Tirtti pois.
Näin. Joo, siinä oli itse asiassa kaikki tarvittava, mitä täältä löytyi. Tuossa on alumiini ja sitten ii nyt otettu. Niin joo, täällä oli se laavapitti jossain. He. Se oli täällä. Oh my god. Sulfur ore. Oh, timanttia. Näenkö mä oikein? Ainakin toivon ne. Oh god. Me heitetään tuo lehti helvetti ja otetaan nää sulfuurorit talteen. Opettele puhua. Ei! Onko siellä laavaa ollut? Kyllä. Joo. Tuolla on timanttia. Tuo on vähän kaikki. Siellä on kaivoskin. Kyllä. Merkataan toi, että tuolta tultiin. Mikä tota vaivaa? Mistäköhän me täältä päin tultiin? Hyvänä tosta. Tästä me tultiin. Merkataas toikin nyt. Laki. Hetkinen. Täältä. Ei. Mikä me tästä tultu? Täällä. Just joo. Käydään kämpillä. Jaha, siinä alkaa olla taas jaksollinen materiaali. Ja... niin. Heitetään nyt tarvikkeet tonne. Rubia tuli, redstone. Kaikki noi oret tonne. Mitäköhän tuolla sulfuurorella tai tuolla sulfuurilla? Kertokaa mitä sulfuurilla tekee. Oblivion frameillä. Nyt mä teen noi. Bam. Bam. Kyllä mä toivia tehdä. Oho. Pylyppäs sinä nyt siellä. Otetaan yksi koltore. Koitetaan nyt käyttää säästeliästi, että me saatais tehtyä toi pulverizeri. Oi niin, siihen tarvii se enginekin tehdä vielä. Engine ja toi generaattori. Sitten meidän pitää jossain vaiheessa tehdä solarpaneeli sille. Noin. Näin ja näin. Mitä siitä saa? Tiny pile of redstone dust. Okei. Noin, se on valmis. Copper. Mitä se tehtiin? Tinaa ja... Ei. Mä, ei kun niin bronzea mä mietin. Kultaa, ironia, glassia. Perkele, meillä on lasia. Sitten lähdetään etsiin järveä. Tossa. Joo, mutta onks täällä se ohan täällä sendi. Kyllä, kiitos. Joo, lapio olisi voinut tehdä, mutta en mä nyt viitti. Enää palailla takaisin. Katsotaan tästä tää, miten nää kasvaa mukaan hiekalla. No, kai siinä. Otetaan tosta noin kolme vielä ja sit mennään. Mä teen sen pulverizerin nyt tässä jaksossa. Ensi jaksossa sitten laitetaan se toimintoon, eli tehdään generaattori ja engine sille. Heitetään sendit sulaan. Mikä tuemerkki on? En tiedä. Niin pitää pistonekin vielä tehdä. No se ei ole vaikea onneksi. Mulla ei ole kaikkia. Yksi tollanen. Mä tarvin tuota kopperia kohta. Niin hyvää puuta. Siinä ne olikin, mitä siihen tarvii. Otetaan ne puut nyt. Joo, sori, se oli. Sain tekstiviestiin. Tai jonkun sen tyylisen ainakin. Noin. Pistoni on tehty. Ei, onks meillä flinttejä? Yksi. Monta niitä tarvii? Kaksi.
Onks mulla gräveliä täällä missä? Tossa, hyvä. Nyt mä teen sen. Niin hyvää puuta. Teen sen lapioon. Noin. Me tarvitaan sitä flinttiä. Elikkä vedetään tohon noin. Ja joo, mä voisin hypätä täältä alas ja vetää tuolla tortsilla nää. Noin, me saatiin se yksi flintti sieltä, kiitos. Toi ja kaksi kopperia. Kaksi kopperia, noin piisaa. No mikä kopperit nyt katos, tossa. Mä tarvin kultaakin vielä yhden. Ei toi ole kopperia. Mikään onnistu. Noin. No. Kaksi kopperia. Toi. Sitten meillä on itse asiassa tarvikkeet pulveritseriin. Noin. Sitten heitetään toi kulta sinne. Tarvitaan 4 noita. Heitetään turhakkaat tonne. Noin. Sitten tehdään, eikö se ollut tolleen, kulta keskelle. Noin. Ei. Mitä? Aa! Näin meillä on machine frame siinä. Vois ottaa sen toisen flintinkin tuolta vielä. Nyt meillä on pulveritseri. Kyllä, kiitos. Me tehdään muuten... Hetkinen. Vedetään tähän reikä. Tästä mennään sitten konehuoneeseen. No. Siihen meille tulee konehuone. Joo. Okei. Tässä oli jaksollinen taas viittepiistiä. Ensi jaksossa tehdään... Laitetaan toi toimintaan, eli tehdään siihen engine, vähän kaapelia. Itse asiassa mun pitää etsiä kumipuuta. Goddammit. No sitä on varmaan tuo jossain. Tehdään siihen engine, kaapelit, generaattori. Ja sitten käytetään sitä ekaa kertaa. Mutta minä kiitän tässä vaiheessa. Minä olen Palikkatunderi. Me palaamme ensi pelivideon merkeissä. Se on moro.